Chris, oletko se sinä? Oletko se sinä, joka soitti? Sinä soittaja, oletko se? Dale! Dale, oletko siellä? Joo, minä olen. Mitä? Kuka siellä? Raahautumisjälkiä. Apua! Apua! No niin, terve, minä tässä oon ettisellyt sua, kuule. Älä tapa mua, tämä. Kuole. Kuolitko sinä? Ai sinä et kuollut. Sitähän minäkin. Kuole! Sinne meni. Voi hitsi, minä luulin, että me oltais oltu hyviä kavereita, mutta ei, kun sinähän ammut minut. Turpa kiinni, saakele lisku. Yritä tappaa minut. Mistä mä näen mun paljonko sulla enkkaa? Mä en oo haavuttu. Ainakaan minä en vuoda verta. Kei, oletko täällä? Kei. Ei sitten. Joo, minä tässä vaan soittelin taas. Ajattelin kertoa sulle, että kyllä elämä on mielenkiintoista toisin. Mitä vitsiä? Niin. Niin justiinsa, niin. Minä en tiedä. Oletko sinä se lisko, joka hyökkäsi mun kippua äsken? Siellä oli sama ääni kuin sulla, Ei. Mitä sä nyt oikein selität? Minä tumma ihonen tässä soittelen. Ei sillä lailla, että niin. Mitä vitsiä? Tämä ei ole mikään vitsi, saakeli apina. Minä olen Regina ja sinä olet apina. Sä oot rasistinen nainen. Muuta en voi sanoa. Niin. Niin justiis. Save point. Destinaatio. Your positio. Minä olen tuolla. Mitä? Aha, ok. What the fuck? What the fuck? Ihan sama. Minä menen tänne ja sille sipuun. Onks mä ladata mun pyssy jotenkin? Ba. Ihan sama. Näkin osaan teidän kieltä. Niin justiis. Okei, tuo juu. Door is locked from the other side. Joo. Mitä? Ventilation open. No täytyy kiivetä tuon. Haluatko kaivautua tuonne ylös? No kyllähän minä kaivautua haluan, joo. Pipein se ei pääsää sieltä. Moi. Onks täällä ketään? Viaton pieni nainen. Joo. Minä olen nainen. Ette voi koskea minuun. Onks täällä ketään? Ei sitten. Onks täällä ketään? Minä menen tänne näin.
Did you climb down from the verandah slowly? Kyllä. Naru menee minun tissien läpi. Mitä? Mitä tämä naru oikein kuskittelee minun? Mitäs täällä on? Pumppuhaulikko. Kyllä minulle kelpaa. Lähä minulle aina pyssyn kelpaa. Joo. Kerää koodidiski samalla Markulla ja molemmat partsit oveen. Täh, ok. Okei, kiitos. Mennään dataamaan vähän. Computer has no speed turnet on. No laita se päälle. Verta. Oletteko te kunnossa? Mikä tää on tuo? Leo leijon. It appears to be panel that can unlock an electronic lock. Eikö lock? DDK. He has been cocked in the torso. Oi ei. Brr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 
Ui rähmä. Ui rähmä käpälä. Joo, mm. Niin justi se, joo. Tuolla on kello seinällä. Kuorittu tati uusi videoiden vejänä. Oli tänä sen. Aa, voi siin, joo, niin. Ai niin, aa, oli siin, aa. Ai. Switch, will you press it? Mitä? Oho, mitä tapahtuu? Mä ois ajatellut. Ai, nyt mä sain koneen päälle. Äkkiä dataamaan. Sähköpostia. Nyöblöjäädöblöjäissä. Haluat kulkea sähköpostin? Kyllä. Please, informoi uusi tämä ihmettyä apina ASIC totiste DDK-systeemi ja seuraa. Digitaalinen diskiavain tai DDDDDDKKD on systeemi, joka sekuroi monia jo suurimpia osia alueesta kehittyneellä lukkosysteemillä. Jos haluat lukko releasata lukko blopla blipla prepare asettaa follow min to the dash kuku dada kerta DDG kode dis x ja input dis x apua Okei. Ne ovat siis avaimia. Avaimia saako siis? Niin, avaimia. Mm. Kyllä, haluan tallentaa. Kyllä, kiitos. Jos vaan mahtuu. Ja, sehän tallesi nopeasti. Terve! Mitä mä teen? Miksi mä lähden karkkuun? Mulla on haulikko kädessä. Minä voin ampua sen. Nyt mennään takaisin ja näytetään sille, kuka täällä määrää. Hei! Apu! Apu! Oi! Älä kuole. Apua. Eiks mulla ammuksia? Mä ammuksia. Oi. Apua. Ei tuota. Ei, väärä nappi. Eikö siis? Kuole. Ai, älä lyö minua.
Minä olin sinun paras ystäväsi. Paras ystävä? Paras ystävä? Älä tapaa mua! Mitä mun pitää tehdä? Saakeli! Ammukset loppu. Hei hei! Moi moi! Apua, mitä mä voin tehdä? Olen haavoittunut. Olen niin haavoittunut. Thank you. Ammukset ovat loppuneet. Mitä voin tehdä? Eikö hetki, no oliks tälleen? Mm-hmm. Eikö tuosta? Joo, kyllä. Tämä on ilkeä totuus. Ai pyllyn pylly. Tämähän on vaikeampi kuin ressa. Et pääse tänne. Collect the input disk with sama markani one disk H. Nämä on molemmat H:ta, eli näillä pääsee johonkin. Täh. Ei mitään hyödyllistä. Ammuksia. Ei herran jumala. Älä pysy nyt. Apua, tää ammukset. Anne ammukset. Näitä vaan mua, please. Haluan ammukset. Mitkä... Jes! Jes! Älä tapu! Kauniita unia. Kauniita unia, rakas. Eiks mä voi vaikka salamurhata sua, kun sä nukut? No, miten vaan? Mä lähden nyt. Nuku rauhassa. Pikkuinen valo sun lappu, tuli minun pikkuinen valo. Nuku siellä ihan laulassa, rauhassa. Ei, väärä, tuosta. Stop bleeding. No, tehdään tuo. Noin, nyt ei enää bleedata sentään. Will you push the switch? Kyllä. Not in happen. Aha, kiitos. Kiitos tästä. No, mitä ei tapahtunut? Hienoa. No, saatiin me tältä joku ihmeen diski. Sopiiko se tänne? Täh? Mistä mä voin tietää? En minä tiedä. Kuinka minä voisin tietää? Huhuu, tietääkö kukaan? Jaa! Olen nähtävästi jumissa. Jipii! No ihan sama. Will you save your progress up to this point? No kyllä. Vaikka olenkin kuolemaa tekemässä ja kaikkea kakkaa. Vai ehkä mun pitää mennä tänne? Niin, ehkä näin. Niin ehkä minun pitää tehdä. Niin joo, eihän mä täällä käynytkään, no niin. Joo. Eihän täällä ole vihaisia dinosauruksia. Huhu. Liu teikte. Ysi M. Parapellu. Kyllä. Mikäs tää on? Aa. Aha. Okei. Okay.